Tää on Se on vanha tiippari. Bird. Vähän ehkä kulunut. Aika suoraan se lentää kyllä. Se oli... se oli melko hyvä, jos se yli tonne. Tää on kaikkea nyt. Lentää vähän turhankin suoraan. Maailman alivakain jokeri. Tämä jokeri. Tämä. Katsokaa tätä heittoa. Njit. Alivakeu. Missä se on? Tuo jokeri sen ja... Tuo jokeri uutena moni. Tuo oli ihan hyvä heitto kyllä toi ensimmäinen. Champion leopardi. 151 grammaa. Alei vakei. Niin se on se vanha kulutettu jokeri, eikö siis leopardi vielä?